Oikein hyvää huomenta. Nyt olisi tarkoitus lähteä Espanjaan. Joo! Meillä on ihan tämmönen niinku Oikein paljon tervetuloa Barcelonan rantaan. Tää on nimeltään La Barceloneta. Ja tänään me pelataan kuudestaan piilosta. Meillä on siis yksi etsiä, viisi etsittävää. Aloitetaan saman tien sillä, että lähdetään arpomaan, kuka on ensimmäinen etsittävä. Pisteitähän jaetaan myös tästäkin. Ja tässä on tavallaan se, että jos sä joudut etsijäksi, voi olla, että pisteitä jaetaan vähän vähemmän. Mä olen kirjoittanut tekoälyyn taas Tuomas Roopes, Tian, Jaakko, Sakari, Joona. Arvo, kuka on piiloutuja? Ja tää menee näin päin, että yksi kerralla. Ei. Ensimmäinen piiloutuja. Valitsen sattuma. Sakari! Sakari on safe. Please. Anna nimi. Joona! Ja seuraava piiloutuja. Jaakko! Meitä on kolme tässä jäljellä. Valitsen Yes! Mä aamulla sanoin, kun mä heräsin, mä haluan olla etsiä, että se on hyvä juttu varoa, mutta ei voi. Mä syön teitä elävältä kaikki, jos mä oon etsiä. Kirjoittaa ja etsiä on... Stian! Skianetsi! Pakko sanoa, että meidän etsivä on kyllä semi-brain. Ja meillähän on totta kai sitten jokaiselle piilomenejälle oma kitti. Eli jotta etsiä pystyy löytämään vähän paremmin, niin vihreitä päälle tänään. Barcelonaa vereen. Ja tässä välissä teille tulee nyt säännöt ja tiedot, mitä tässä tapahtuu. Ja mistä saa pisteitä? Ja peli käyntiin! Game starttas. Sitten ei muuta kuin jobei. 12 minuuttia meillä on head startteja. Eli saa juosta lujaa. Saa juosta. Kaikki lähtee samaan suuntaan. Kaikki menee täällä. Mä käyn nappaa helpot pisteet. Tosta jää kuitenkin jengiä kiinni. Täytyy vähän pelaa safein päällä. Mä ajattelin, että mä käyn kirkolla. Sitten mä käyn uimassa. Mä teen ihan eka. Mä käyn tuolla katedraalilla. Sitten mä menen tonne koriskentälle. Tai mä käyn heittää tossa matkalla koripalloa. Sitten mä juoksen sen tolpalle ja mä voitan tämän. Mä juoksen teidän kanssa, mä ilmenen jossain kohtaa. No mä painan läpi kolmelle pisteellä. Nyt otetaan niin pitkä etumatka vaan, että... Onks se nyt vaan tätä rantaviivaa tonne? Näin se taitaa olla. Tää on kyllä aika crazy tää liikenne. Tää jengi kyllä liikkuu vähän miten sattuu, kuin myös minä. Te saatte myös askeleit samalla, niin... Se on totta. Et se on hyvä, koska illalla tänään on vielä data moment, niinku joka ilta. Missä tsekataan taas statistiikkaa OnePlusin laitteesta, joten katsotaan siinä sitten mitä tapahtuu. Tuo on hieno vene. No ajattelin, kun jätkät lähti tonne kärkeen, niiden on pakko juosta. Sinne on kohtuu pitkä matka sinne kärkeen, niin ne saa siinä hyvin askeleet kyllä tota illan datamomenttia kohden, mutta mä veikkaan, että Tian lähtee sinne ensimmäisenä, niin sieltä jää kyllä äijii. Vaikka tää on piilosta, niin mä kyllä otan ainakin askeleet nyt talteen. Sekä syke olisi ja jeppis. Otan 200 sykkeä ja otan siitä pisteen himaa illalla. Onko nyt juoksemassa tänä vuonna? 12 kilsan lenkki viikko sitten. Mennässä kohti Barcelonan katedraalia. Ei, kun mä tulin takas tänne, mistä me aloitettiin. Jaha, jätkät lähti äsken liikenteeseen ja noin 5 minuuttia vielä chillaa tässä. Ja sitten mä lähden jätkien perään. Äänestä päätellen lähtivät vaikeimman tehtävän suuntaan. Lähden sitten heti ekana sitä kohden. Katsotaan, lähtikö joku heti nappaamaan pisteet. Mä ajattelin käydä heittää nyt siis pari tehtävää, kunnes mä piiloudun. Mä haluan käydä siellä yhden kohteen, mikä on tosi riski. Sama syssy. Mä ajattelin, että ottaa vielä tonne uimisen. 3 pisteen patsaalle on siis ihan s**tin pitkä matka. Niin, ja Stiani lähtee mun perään. Se voi olla keekeä aika tosi nopeasti. Ympyrä pienenee 12 minuutin välein. Eli tässä on silleen aika kiire mennä sinne kärkeen, koska siinä ei ole niinku liikaa aikaa käydä siellä, koska muuten se alue tulee. Et me ollaan niinku in real life Fortniteissa, kunnon Battle Royale -meininki. Ja pelaaja jos jää kiinni, niin sit se totta kai alkaa etsimään noita muita. Tää mennään. Mä lähdin nyt tämmöiselle kujille seikkailemaan, niin Stian epätodennäköisesti näkee, mut mennään eteenpäin. Tästähän tää
vasta alkaa. Ihan karmee soija. Sitä näet ihan kohta liikkeelle. Mutta eikö näe 12 minuutin päästä meidän lokaatio? Joo. Se on siitä huono juttu, että Stianista tuli toi etsiä, koska mulla on vähän sellainen fiilis, että Stini on aika kova poika niin kuin käyttää päätä. Se on tosi fiksu äijä. Tää saattaa olla haasteellisempaa, mitä mä ajattelin. Oli juoksemassa tonne katedraalille, niin tuli tämmönen vastaan. Tää oli Joonalle omistettu. Tuolla on beachi. Mennäänkö vähän rantaviivalle? Mä en lähde sinne vielä. Okay. Se on liian iso riski. Jos mun lokaatio paljastuu tuolla, kun mä oon siellä suoralla. Niin. Mutta jos Stianilla on cooldowni. Stian lähti. Lähdetään mekin. Sitten on 6 minuuttia täynnä ja meikäläinen lähtee nyt heti tuolta vaikeimman tehtävän suuntaan. Mennään ottaa jatkat kiinni. Stian on just päässyt vapaaksi. Se on lähtenyt jahtaa meitä. Mä näen tuolla ton katedraali. Mun pitää äkkiä käydä siellä ennen kuin toi alue pienenee. It's beautiful view. Mä ajattelin, että mä käyn nyt uimassa. Sä käyt uimassa? Joo. Hei, se on tuolla se piste. Lähde sinne. Mä tuun perään. Mä lähden sinne. Yes. Mä lähden hakemaan se pisteen. For you. Joo, vamos. Meillä on tehtävä, missä pitää mennä sellaisen pitkän sillan päähän ja ottaa kuva vihjeen tolpan kautta. Mä mietin nyt, koska mulla ei ole mitään menetettävää. Niin mä otan riski. Hyvä yhtälö, ei oo mitään menetettävää, mä otan riski. Mä menen heti tänne biitsille kytikselle. Musta tuntuu, että ne koittaa mennä rantaviivaa pitkin, jotta ne pysyis vähän tulla piilossa, mutta ne ei tiedäkään, että mä oon tässä ihan vieressä. Kottakaa. Jännittävää. Nyt on muuten huono juttu. Nimittäin se piste, mikä on tuolla kaukaisuudessa siellä tolpan juuressa, niin mä katon tässä, niin se on nyt vielä rangella. Mut seuraava alue ei oo enää siellä. Tää on silleen aika yksinäistä. Mut tää on vähän meikäläisen tapa aina pelata kaiken näköisiä pelejä. Mä tykkään vähän soolailla. Vedän sitä omaa reittiä aina omalla tyylilläni. Nautin, mut samalla kilpailen paikallista kulttuuria. Meillä on 20 sekuntia, kun meidän lokaatio paljastuu. 3, 2, 1. Ei! Mä en enää ehdi hoitaa tota. Se meni alueen ulkopuolelle. Tässä on kävinyt sillä, että patsas on tuolla, mutta alue sulkeutuu. Eli mä en oikeasti kerennyt sinne. Oliko mä kuin juoksi? Se jäi oikeasti parista minusta jälkeen 3 pojoa. Tää oli ihan älytön ällä. Päivitty eka lokaatio ja jätkät tuon. 2 jätkää on just siellä, minne mä oon menossa. Nyt saa nähdä, että loppuuko jollain peli aika äkäseen. Mä veikkaan, että ekana tippuu Joona, ja jos joku on tässä vahvoilla, se on Haikonen. Tsekatkaa! Siis kipee! Okei, nyt pitää ottaa taas pieni speedrun. Mä pelottaa, että Stian sai mut kiinni. Se Stini on nopea ja ketterä. Musta tuntuu, että se ottaa tän silleen niinku hitaasti ja varmasti. Laskelmoi, yhtälöi, että minne me ollaan menty. Stini ei juokse, Stini ei hosu. Stini ei oo hätiköijä. Kyllä noita pisteet on pakko saada jotenkin muuten kuin selviämällä. Miten tän kokoisiin rakennuksiin niinku edes ylläpidetään kautta rakennetaan? Ja pisteet talteen. Seuraava etappi. Olisiko vaikka uinti? Uinti vois hölli. Excuse me, can you take a picture of me? With the cathedral? Sure. Thank you bro. Ottaa foton musta. Jee, siitä Roopen kanssa kahdesta. Tuolla Jaakko men. Jaakko men! Mä pelasin ihan p***usti. Kävit sä siellä? Mä mietin just siellä samaa, kaikki on lähtenyt sinne. Kaikki lähti sinne päätyyn. Saiks kukaan sitä? Siis, tiedätkö, tuo alue sulkeutui? Tuossa pingis näkyy, että Joona ja kumppanit oli ollut tuolla kärjessä. Mönkkön oli ihan soijassa, niin mä veikkaan, että Mönkkön on siis juossut vaan ihan täysillä. Näkyykö tuossa kartassa? Sinne ei näy Stiani. Ei me nähdä sitä. Me tiedetään, missä se menee. Toi tekee tästä astetta vaikeamman, että Stian näkee, että missä kukakin on. Ja tää on sinänsä huono juttu, että mä tajusin pikkusen myöhässä äsken, että munkin sijainti näkyy. Eli mun täytyy äkkiä vaihtaa spottia. Eli vedetään parista purttia. Mä en tajunnutkaan, että nopeasti rotee. Mut Mönkkö ja Roope lähti sinne keskustaan päin. Ne lähti, okei. Okay. Sinä, minä ja Haikonen ollaan täällä rannalla. Niin. Elikkä nyt kun Stian on nähnyt, että me kaikki kolme ollaan läjässä, se on tulossa tänne. Se lähtee tänne, se tulee tänne. Mitä me tehdään? Tuli uusi alue. Toistaiseksi en näe vielä vihreä paita sitä kaveria. Täällä aika monella muullakin sillä vihreä paita. Kävitsä uimassa? Ei, mä ajattelin, että mä teen sen nyt. Mulla on pakko saada piste. Muistatko, että sun pitää mennä paita päällä? Ja sit sun näkyy siellä. Just äsken juttelin yhden paikallisen kunnin kanssa, niin sanoi, että tässä myös lähellä on koripallokenttä. Ja yhden pisteen arvoinen juttu oli se, että mä käyn heittää korin tai tekee maalin.
jossain, niin... Mut en mä uskalla täällä nyt mennä, kun tää alue sulkeutuu täällä. Meidän pakko päästä... Mä ihan turhaa juoksin tänne joku pari kilsa. Nyt me mennään Stianiin vastaan. Ei ollut turhaa. Kuntona penkki. Ja hei, me saatiin askelia kuitenkin. Jep, just niin. Mä luulen, että ikana jää kyllä tänään kiinni Roope. Se on kyllä fiksu pelaaja. Nyt täytyy tsekkaa tarkkaan nämä risteykset. Nyt näkyy ihmisiä joka suunnalla tosi paljon. Niin jos mä bongaan keltaista paitaa yhtään missään, niin mä menen kyllä äkkiä jemmaan. Hello? Hi. English? Yeah. Do you have like football goal here? I have this one on. Do you have ball? Yes. Mini ball. Please. Senor. Vamos. It's one of my challenges. Yeah. I can win 1000 euros. Oh yeah. Yeah. Kato, Shark Machine. Oh shit. Aikone! Gängi on taas täällä. Ei itse käydä siellä. Siis legit, mä olin siellä sillalla. Minuutti aikaa. En edes kerännyt. Ja me ei kerätty myöskään. Mä olin siis siellä, mä ajattelin, että jos spurttaan ihan tosi täysin ja mä ehkä kerkeen. Se on alueen ulkopuolella. Mut sit, jos mä myöhästyn, niin. Mä oon auttaa siis kenttä. Elikkä, mut. Mä olin tosi lähellä, mut mä en ottanut riskiä. Tuta on sairasta. Mä asennan täällä koripallokoria, et mä voin heittää siihen. Thank you. And can you film it for me? Nyt päivitty lokaatio ja tässä mun ihan vieressä on joku. Ihan tässä holleilla on kuulen nyt kolme tyyppiä. Nyt on vaan ajan kysymys, että löytyy. Mä ajattelin, että nyt Stiani ei tuu tänne päin. Mä veikkaan. Niin mä ajattelin, että mä otan kohta jonkun riskipaikan. Mä käyn vetää pissa. Mä mietin sitä uimistakin. Se olisi helppo bongo. 2 minuuttia vedessä. Saaks tossa uimista pissa? 2 minuuttia vedessä. And then what to do with it? Just be there. It's okay. Vamos. Sandra. Hola. Hola. Kokus. Vamos, kokus. Okay. So yeah. 500 for me. 500 for me. If I win. No yhtenä tehtävänä oli käydä uimassa, niin sehän muuten tehdään. Se on sillä selvä. Kamat tähän ja ei muuta kuin vamos. Hei, paita pitää olla pää. Ai niin joo, paita pitää olla pää. Veikkaan, että jengi voittaa vetää tän silleen mahdollisimman helposti paikasta A paikkaan B, mutta kun tässä on aika paljon aikaa, niin periaatteessa tästä voisi ihan hyvin niin saada silleen askeleita aika paljon illan datamomenttiin, niin siitä irtoaa taas ilmaisia pisteitä. Siis, ei me voida jäädä uimaan tähän. Ei. Tuleeko alue? Me ollaan alueen ulkopuolella 2 minuuttia 20 sekuntia, että toi sulkeutuu. Ei me voida jäädä tähän näin. Ei. Me pitää mennä tonne rannalle. Ei per... Siis tää on ihan kuin Fortis. Sitten kun alue ei suosi meitä. Ja Stian tietää taas meidän lokaatio. Mut Stiani on luullut, että me ollaan käyty nyt uimassa. Joo. Eli periaatteessa nyt jos me mennään tuonne oikealle ranta-alueelle. Joo, ei se tänne tuu. Tää oli hämy. Hämy bro. Tuo juoksee. Nykkönä. Se meni Stian. Mä vedän tämmösiä pikkukujia täällä pitkin, että Stian ei löydä mua. Hei, täällä on ravintola. Yksi tehtävä oli, että mun pitää mennä ravintolaan. Ja olla täällä 15 minuuttia. Mennään Stiani. Otaks mä luodin? Mä otan luodin. Mä menen rantaan. Ainoa tapa selvitä. Mä haluan olla mukana vielä. Mä näin Stiani. Mä kuumuttaa ihan p***tun paljon. Ei voi olla, että se ei nähnyt. Siis me nähtiin äsken tyyliin tossa Stian. Otettiin ihan kauheluja. Joone ja mä Jaakko splitattiin tossa noin, mut katsotaan kenen perään toi lähti. Ei, Jaakko. Okei. Ai. Mä otin luodin niille, jotka ansaitsee nää pisteet. Ihan sairasta. Mä klutsasin. Mä pääsin pois. Mä en ikinä ollut näin hengistä. Mä pääsin pois, nyt mä pitää lähteä. Täältä rantasuoraan. Joku jäi kiinni mun mielestä. Ei mitään, Jaakko löytyy. First man näin. Down. Sä olit eka. Hyvä peli. Jaakko mä en oo löytynyt, siis holy. Eka äijä jäi kiinni. Mut toi oli se riski, kun sä lähet sinne rannalle, sinne kärkeen. Siitä saa hyvät pisteet, mut sä jäät kyllä kiinnikin siitä. Herrasmies sääntönä. Mä olin siis Joona ja Sakken kanssa. Joo, mä näin kyllä. Ja mä en kerro, missä ne on. Mä en kerro nyt kattoo, kun Joona sanoi, että onks toi Stian. Mä näin vähän keltaista paitaa. Aattelin, no risks. Mä etin ne. Sä etin ne, kyllä. Me puhuttiin vielä ennen. Et ei tää varmaan oo sellaista, että juostaa ees taas, mutta kyllä mä oon aika paljon juossa tähän näin.
uusi alue tuli. Se ei ole enää tää ranta suoraan. Eli nyt pitää päästä täältä pois. Suoraan keskustaan. Vähän uskomaton soi. Tätä oli hyvä fiilis jotenkin. Tosta en ole eka, joka jäi kiinni. Let's go! Mä oon iloinen. Ikävä tunnelma Jaakolle. No nyt se alkaa tetti, eli nyt on kaksi äijää, jotka etsii. Tää ei oo hyvä. Nyt partti tässä. Pitää toivoa, että Tiana ei tuu hakemaan. Koska se olisi lopun alkua. Nyt vaan ihan rennosti. Katsotaan tästä, että ei ole sykkeet korkealla ja kohta lähdetään jatkaa. Uusi alue on semi kaukaa, eli Joona on pitänyt kyllä sprintata sinne uudelle alueelle. Niin katsotaan, ehtiikö se menee. Minuutti 20 aikaa päästä tonne lähtöpisteeseen. Muuten mä oon ulkoalue. Mä tajusin nyt vasta, että toi aluehan pienenee koko ajan. Minuutti. Mulla on minuutti aikaa, tässä on joku 500 metriä. Nyt on kaksi etsijää. Niin, ja tää on niinku satama, niin täällä ei pääse noin vaan uimaan, eli pitäis päästä jollekin semmoselle spotille, niistä on helppo mennä uimaan. Satamaan altaaseen yleensä ei pääse uimaan, kun se vesi on aika likasti. Pitäis päästä johonkin smoothiin spottiin. 20 sekuntia. Mä otan nyt riskiin, mä menen tonne alueen reunalle. 2 sekuntia, rannalle. Ei! Mä olin siis 25 sekunnin päästä. Mä olisin jäänyt ulos alueelta. Joona on kätsätty vissiin. Nyt on taas kiire. Sakkekin oli tässä vieressä. Se lähti toista rantaviivaa pitkin. Tätä mä vähiten todennäköisimmin olisin lähtenyt etenemään, koska siellä on varmasti vähemmän ihmisiä. Niin Sakkekin pääsi vivahtaa. Mä niin arvoisin, mitä mä sanoin, että Stini on just tällä äijä. Stini on niinku calm and calculated. Joona tippui pelistä, se ei ehtinyt shit alueelle. Ei, mitä? Joona ei ehtinyt uudelle alueelle, se on pudonnut pelistä. Mä en ehtinyt. Mä en ehtinyt saada pisteitä. Mä en ehtinyt saada mitään. Ai. Joona jäi kiinni, tai siis se ei jäänyt kiinni, vaan se jäi alueen ulkopuolelle. Ouch. Mikä äijä. Sehän meni helpoksi, ei tarvinnut itse löytää Joona. Joo. Joona putosi pelistä ja laittoi viestin, että... Ei. Mä ehtinyt tehdä midi. Mä ehtinyt tehdä midi. Oikeesti harmittaa. 30 metristä kiinni tuo alue. Nyt näyttää siltä, että Jaakko meen ja minä ollaan ulkona. Haikonen taisi ilmeisesti just ehtii tänne alueelle. Siis mä en ole, että on mennyt ihan päin. Mä en kerennyt käymään siellä patsaalla. Mä en kerennyt edes uimaa. Mä en kerkeä jäämään tähän safkoon. Tarkoittaa sitä, että meidän nollalle pisteellä. Pitää keksiä jotain. Tää satama on tosi iso. Ja satama alas ei ole freshen paikka uida. Eli voi olla, että tavallaan uimismahdollisuudet vähän niinku meni jo. Tuo on kohtuu kokoinen englannin lippu. Ollaan Espanja. Tuli vähän juosta. Mun syke näyttää tällä hetkellä 116, ehkä vähän ehti laskeutua. Näyttää siltä, että lähdetään Barcelonan pikkukaduille etsiä jätkiä. Noniin. Mennään nyt ottaa Joona kiinni ja lähdetään sitten porukalla liikenteeseen. Jäit sitten alueen ulkopuolella. Siis ihan oikeesti niinku... No sanotaan näin, että se alueen reuna mulle, että mä olisin ollut alueella, oli tässä. Mä jäin kiinni tohon. No nyt mulla tuli siviilivaatteet. Where are you from, guys? Finland. Finland. Yeah. Ronaldo Messi. It's a Lamin. Mä en huomannut yhtään, että Jonehan tuli. Mulla on minuutti aikaa kerkeä Jonel. Alue näyttää tulevan tänne päin, joten me voidaan nyt kävellä rauhassa. Antaa niiden tulla meidän luokse. Mitä strategiaa mä hain äsken tuolla, kun te lähditte sitä vaikeinta tehtävää? Ja ihan päin. Ja hyvin meni mun osalta. Kyllä. Se meni just niin kuin mä suin. Se meni juuri näin. Nyt on muuten kiire. Just nauroin sillä, että Jona jää Jonen ulkopuolelle. Meitä on nyt kyllä ihan samassa tilanteessa. Mä en kuvailu hirveästi, koska mut tuli niin hirveä kiire. Nyt mä oon silleen suht hyvissä alueissa. Nyt meillä oli yksi piste, että menee tänne katedraaliin ja ottaa kuvan siitä. Ja mä aion nyt tehdä sen. Ja nyt mä juoksen hetkeen, koska tää on ollut ihan kauheita hikoilua. Plääni olisi se, mä käyn katedraalissa, sen jälkeen mä käyn vetää bissä. Ois niin nätti jättää joku kiinni. Se on hieno tunne. Mennään Joona tossa äsken. Mennään Joona tossa äsken. Mä en tiedä näkikö se mua. Äijät on tuolla. Stian ei nähny. Joona ei nähny. Oh shit. Oh. Eli heti kun tulee sijainnit, me lähdetään kyllä liikkeelle. Niin, katsotaan sijainnit. Okei. Siinä on Joona. Ne katsoo Mun on itseasiassa pakko liikkuu nyt. Mun sijainti näkyy ihan just.
Koska tää on piilossa, tää ei oo hippoa. Mun pitää olla piilossa. Ihan tässä vieressä. Ihan vieressä. Roope on tässä. Roope, se on pois. Hei. Se on terassi. Se on terassi, jos aleen tekee tehtävä. Ei oo täällä missään. Ei näy. Missä on Roope? He vanished. Se on jatkanut tonne ihan sale. Vai olisiko se mennyt tonne läpi? Toi oli törkeä lähellä. Ei. Se oli lähellä saada Roopen alkki. Se oli oikeesti tässä niinku... Siis kirjaimisesti ehkä 50 metriä. No 50 joo, kyllä. Se käveli meidän ohi. Tossa oli myös tehtäväannos semmonen, että pitää istua pöydässä näkyvällä paikalla. Mutta ainut ongelma tässä oli se, että ne ei antunut mulle pöytää, koska mä oon yksin. Ja mä oon muuten pikkusen kärvähtänyt näköjään tosta olkapäästä. Kai tää nyt menee pöydästä. Tää on tämmönen niinku, tässä on istuja ja kaikkea tällaista. Ja näkyvällä paikalla täällä mä voin vaikka seistä tässä. En seiso enää sekuntiakaan, koska mun aika loppui ja mä oon vapaa mies. Vamos. Pisteet himaan. Sitten lähdetään uimaan. Mä sanoin, että mennään suoraan rantaa kohti ja aletaan haravoimaan rantaviivaa. Koska mönkkökin on matkalla biitsillä tällä hetkellä. Ei ne oikeesti ei käydä uimassa. Jos me ollaan hitaita, niin ehtii. No mulla on polvi ihan klesan. Mä yritän tryhardaa tän loppuun asti, että mä en jää kiinni ja saan siitä 5 pistettä. Mönkkönenhän on tämmönen tryharderi, että se ottaa tän homman tosissaan. Siellä on 3 jätkää, jotka ottaa pisteitä mun naaman edestä pois. Joo. Haikonen on tällä hetkellä jossain keskellä kaupunki varmaan terassilla. Täällä on jengiä hyvä määrä. Mä lähden nyt suorittaa tätä terassihaastetta, eli mun täytyy hakea yksi olut. Toi 15 minuuttia terassilla on muuten pitkä aika. Nälkä ei ole tällä hetkellä, niin Sprite on nyt tilattu. 15 minuuttia alkoi nyt. Katsotaan, joudunko foldea tän haasteen vai en. Mutta mä koen, että tää puska tästä takana oikeesti auttaa mua aika paljon. Tästä mä näen yllättävän kauas tonne. Ja mun plääni on, että jos noin jostain syystä tulee tuolta edestä, niin mä laitan kuule päätä vaan alas. Hunters in Spain. Kato, Catedral de Barcelona. Taas näin. Yksi pojo. Ensimmäinen pojo. Pistetili avattu tältä päivää. Täällä jengi tekee taidetta. Nice bro. Really nice. Noniin, nyt mä taas juoksen. Mä oon liian haipees täällä. Tää on niin kuumottavaa siis. Mä oon nyt joku 6 minuuttia ollut tässä. Se menoppi ei tullut pöytään. Tästä kun äijät tulee tuolta suunnasta, niin se on kyllä game over. Kapeita katuja. Hankala löytää. No täällähän on täällä niinku kunnon labyrintti, täällä ei niinku... Siis täähän on ihan sairas mesta olla tää. Jep. Autojen takaa kykit. Sulautuu tohon seinään tossa noin. No niin, no jep. No niin, nyt mulla on yksi pissi kädessä. Ja vartti pitäis nyt venäillä, joten katsotaan mitä käy. Ai ai ai. Askeleja mulla on tällä hetkellä 14 300, eli se on aika hyvällä mallilla. Katsotaan missä mun syke on käynyt tässä välissä. Mulla on ollut 89 tän. Mitä helvetä? Mulla on ollut siis maksimisyke 189. Eli pakko sen, mä en usko, että äijät ihan hirveästi ainakaan korkeammaksi. Eli se on aika jees. Täytyy sanoa, että Mönkkönen on kyllä tänään aika kova. Et mä katson tuota karttaa, mä näen missä muut äijät menee silleen aina sen tietyn ajan välein. Niin Mönkkönen on siis viipeltänyt ympäri tätä mestaa. Eli sillä äijällä on paljon askeleita, mä sanon sen. Kello on 58 minuuttia jäljellä. Mä en oo ihan alueella, mulla on tasan tarkkaan 3 minuuttia aikaa mennä alueelle. Se kun äijä tuli ihan soijas mun luo sinne katedraalille, niin se on suorittanut tänään. Se on suorittanut. Voi olla, että nyt löytyy. Nimittäin me löydettiin urheilukenttä ja tänne päin todennäköisesti ne on tullut. Tää voi olla kova nyt. Mä haluan nähdä yhtäkään vihreätä miestä. Enkä keltaista. Katsotaan, nyt tulee seuraava lokaatio. No niin, näytä seuraava location. Seuraava location. Tää voi olla tärkeä. Tää voi olla game changer. Nyt mennään tuolla rannan. Ja tässä on myös pari koripallokenttää, jossa voisi tehty korin, niin kuin legit korin. Mä just tajusin, että mun lokaatio on exposattu. Se näkyy tällä hetkellä kartassa siltä, että mä oon tässä. Mikä toi on? Mönkkö on tuo koripallokenttä. Okei. Okay. Siellä se menee vasemmalle. No niin, hei, piila. Mä oon vaikeeta. Pelaa haiden sinkki. Mönkö jää kiinni. Nyt se juoksee, se sprinttaa. Parako, meto. Hello, can I throw one basket? Se menee tekee koripallotehtävä, halutaanko me antaa sen tähän? Ei. I have YouTube challenge going on with my friends. This is one challenge I have to do. I have to like throw one basket. Yeah.
can you film? Yeah. Sure, thank you guys. Got you, bitch! Beat! Got you. Got you. Ai. Woo! Gracias. That felt good. Yeah, they got me. So you don't need to do it. Yeah, no. Ai että. Sitten. Punt Roope. 49 minuuttia jäljellä. Ei ole todellista. Mönkkönen out. Se äijä oli tuolla ihan zonin reunalla. Jäin kiinni. Nyt musta tuli hunttaja. Ja Roope, watch your fucking steps. I'm coming. Se on mun ja Saken käsistä. Ouch. Eli nyt on ihan itse asiassa nytten. On vartti kulunut, eli kaksi pojoa tienattu. Nyt mä en kiirehdi, mulla ei ole mitään tehtäviä oikein enää, mitä mä voisin tehdä. Niin mä lähden nyt vaan silleen niin kuin nauttii maisemista. Vähän niinku turisteilemaa ja mä yritän kyllä samalla pysyä vähän piilossa. Mökkönen on ihan p***us testois vielä ja Stian on muuten vaan etsiä. Mulla meni toi polvi p***aks, ei pysty oikein kävellä. Niin mä tuun perässä. Mun pellet ette saa ikinä kiinni. Siis Roope sanoi noin. Joo, Roope sanoi noin. Nyt riitti. 47 minuuttia. Hei, lähtekää perään. 1,5 minuuttia aikaa olla tässä ja jätkät on todella lähellä. Roope missä jossain terassilla. Lähettiin onks se Mökkösen kanssa. Ottaa jatket kiinni. Huntattavasti tuli hunttaaja. Ja sieltä tulee Sprite. Jossain tolla näillä tilassa. Mennään hakee. 2 pistettä talteen. Roope laitto. Mun pellet, ette saa ikinä kiinni. Haikon laitto, mä vedän kännit kohta. Eli ne on siirtynyt tuohon ylimielisyyteen. Mä jotenkin uskon tosi vahvasti mun voittoa. Mulla on jotenkin semmonen fiilis. Mä nyt nautin. Mä chillailen ja nautin. Et ei muuta kuin sitten niin yritä ottaa kiinni. Jos Roope vie, niin sit sillä on pisteet. Mm. Mut sekin, että Haikonen on pisteessä toisena, että sekin jos sekin voittaa, niin sekin on jo paha. Mm. Nyt jää Roope kiinni. Missä Roope? Niinkö mä voisin mennä piiloon sillä, että äijät ei löydä mua, missä mun olisi ihan hyvä olla. Mä menen jonnekin oikeesti portaiden alle. Roope senkin nilkki. Me ei voida antaa sen karkaa pistemäärissä. Ei todellakaan. Ola! Mä oon kyllä valmis vielä juokseen. Mulla on siis silmä kovana. Jalat valmiina pinkoo ihan tuntujaa. Tajuttiin äsken, että ne oltiin ihan väärässä paikassa. 37 minuuttia. Stian vahingossa te voi mennä väärään paikkaan, mutta ei se haittaa sieltä. Ei haittaa. Ei mitään. Vähän liian innoissaan. Joo. Mitä tässä? Pikku adrenaliini. Noni, mennään. Alue vaihtui nyt aika paljon ja tää muuttaa tän pelin kokonaan, koska nyt ollaan rannassa. Ne on ihan tässä vieressä molemmat. Nyt juostaa. Kaunis kaupunki. Eli tää on nyt siitä kiinni, kumpi meistä jää ekaks kiinni. Kohta ihan jatkat ihan päältä. Ei vie montaa hetkeä. Ei. Kattokas kuka tuolla on. Täällä on Haikonen. Varmaan näkyy aika selkeästi meikäläinen kuin juoksee täällä. Sökkä lähti tonne. Otan kyllä. Varo siellä on alueen raja sit. Siis nähtiin Stiani tuolla. Alue pieni, Roope lähti eri suuntaan. Stiani ei ne nähnyt meitä vielä. Haikonen tulee kyllä kohtaa, mutta me ei voida antaa Roopen voittaa. Ei voida, sillä on eniten pisteitä. Nyt ollaan aika tiukas paikassa. Nimittäin mun täytyisi päästä tuolla toiselle puolelle tietä ilman, että noi näkee. Noi menee tuolla, mä näen ne. Tuolla suojat ja bussiainti. Roope on ihan tässä vieressä, jossain tuolla vasemmalla. Se on vaan mä ja Roope enää. Mä en tiedä yhtään, mitä pitäis tehdä. Siis Roope on legit ihan jossain tästä. Siinä ylittää tietä. Tää oli tärkeä. Kuinka vihreä paita? Ei näy. Minä tulee tänne päin, että mä en jää kiinni. Tossa on noin. Nyt täytyy vetää itteni semi pieneen tilaan. Tää kuva! Häh? Ei no jää äijät eksplosas mut. Hei, mä... Onks toi Roope? Onks toi auton takana? Tulee spottaa mut ihan just. Tuolla! Tossa on joku paikallinen huito, että... Se on täällä. Jos noi äijät spotottaa mut, kun oikein menee tosta ohi. Ei! Siellä! Ei! Nää äijät! Ei, bro! Nää äijät! Jatkat vähän jäädä. Ei nyt todellista, nää äijät ekstras mut muualle. Paikallista apuvoimaa. Ei Sakke! Hei! Siis järkyttävää. Väliaikatieto. Saimme kuulla, että meillä on tänään voittaja, nimittäin Sakari Haikonen. Sakki kiinni. Kaikki kiinni. Sakki voittaa.
Mutta oli tärkeä, koska Roope oli johdossa ja etuperin. Et jos mä olisin halunnut tänään toivoa jotain, niin mä olisin halunnut ehdottomasti, että Sakke voittaa, koska... Tai noista kahdesta. Itse tietysti toivoisin, että olisin voittanut, mutta tuiks meni. Nyt se ohi. Tässä on tunnelma. Nyt käydään vielä kysyä Joonalta, että mitä silloin on käynyt. Ja pistetään pisteet jakoon. Ota tää video. Mä lähdin niin kovaa sprinttaa sitä rantahiekkaa näillä. Ja sitten tiiäks siellä, kun se ei oo tasainen, tiiäks... Et oo tosi. Ei oo tasainen. Sitten meni sinne, jalka meni muljuilleen ja sit mä menoin sprinttaa vaan sinne. Mä katsoin, mun 2 minuuttia aika päästä alueelle. Ja sitten mä tuun siellä jalkaklesona 20 metriä ennen alueen reunaa ja sitten tulee juo out. Ja suoraan baariin. Ikävä tunnelma, mutta hei, meillä on tänään mestari Sakari Haikonen. 5 pistet lähtee jakoon. Ja tässä tällä hetkellä pistetilanne. Tää on Data Moment Day 2, tai itse asiassa jakso 2. Tässä jaksossa käymme läpi askeleet, maksimisykkeen ja sen lisäksi käymme aika erikoisen, kenellä oli korkein stressitaso tänään? Sakke. Siis mä sanon, että toi stressitaso oli kyllä korkea siinä lopussa. Kyllä. Mönkkönen, paljon sun korkein stressitaso tänään oli? Mun korkein stressitaso on ollut tänään 58. Mulla on Mönkkönen kans 58. Ja matalin on 8 ollut, mut korkein on 58. 8? Missä kohtaa sun ei oo stressannut? Oot sä kuollut? Mä oon superzoneis ollut, tietä jossain. Mä oon silleen about koko päivän stressannut. Mä hyppään kans tuohon 58 stressitason kastiin, koska mulla on korkein tänään ollut 58 kello 15.00. Minulla on tänään ollut... No, mun minimi on ollut tänään 29. Ei mulla stressannut tänään paljon. Mulla on 64. 64! Mä veikkaan, että sulla on ollut vähän silleen pidempi stressiaika. Et meillä on ollut yksittäisiä vaiheita, kun on stressannut. Kun mulla on ollut aika tasaisesti siitä eteenpäin, yhdestä tai jostain eteenpäin, kun vääntyy. Mut seuraavaksi, Mönkkönen, meillä olisi korkein syke. Syke? Siis ainakin, mä lupaan, se oli siinä kohtaa, kun Mönkkönen oli siellä katedraalissa, se äijä tuli siihen silleen, että se on juossut joku Cooperi. Mulla tuli tänään ilmoitus mun puhelimeen, kun mä kävin vetää pienen aamulenkin, että mun sydämen kunto on parantunut. Oho. Ja musta tuntuu, että mä oon sykkinyt tänään tosi paljon pitkin päivää, niin mun korkein syke on ollut vaan 161 lyöntiä. Ja tää on siis kello 14.30-15, silloin kun mä oon huntanut teitä kahta. No itellä siinä 14.00, niin 176. Aika piipussa oltiin. Mulla on tänään ollut tuossa sama aika kuin Joonalla, 14.00-14.30, niin mun maksimisyke on ollut 189. Mitä? What? Kenen pumppu hakkaa edes noin kova? Siis vähän sanoin, että kun me nähtiin Stiani siellä rännällä, niin vähän... Spurttasin ja vähän lopettasin spurttia 2 kilometriin, vaan mä painoin 20 kilometriä niinku... Mäkin painoin 2 kilsaa suoriltaan. Joo, okei, okay, mulla ei mitään kilpailtavaa, tuohon 165 lyöntiä. Oho. Ja se oli silloin 14-14. Eli mä oon vähiten sykähtänyt tänään. Nähtävästi. Ja sit päästään mielenkiintoisimman, tai mun mielestä mielenkiintoisimman aiheen pariin, nimittäin askeleet. Ulkomailla tulee aina käveltyä aika paljon, mutta me ollaan tehty paljon muutakin kuin kävelty. Mulla on aika neutraali 16877 askeltana. Söpöt. No ihan. Musta tuntuu, että mä oon ainoa, kenellä se alkaa ykkösellä se askelmäärä. Mä voisin sanoa, että mä oon tänään aika vahvoilla. Se voi ehkä olla. Kasuaalit 22579. Siinä on kyllä kävelty ja juostu aika hyvät määrät tänään. Siinä on ihan ok, laitat tuon tonni lisää, niin päästään mun lukemiin. Mulla on tonni lisää! Tonni lisää! Mulla on 23 671 askelta. Voi. Mut nyt päät kääntyy vasemmalle. Mä en tiedä siis missä lastenkerhossa täällä oikein ollaan, kun mulla on 26 000 askelta. Siis toi oli sun aamulenki tänään. 2 tonnia tuli aamulenki. Siis me muut nukuttiin, myös se lähti lenkillä ja nyt olit pisteet. Näin se on. Tän jakson Data Momentissa pistet jakautuu... Mönsö 1, Joona 1, Sakke 1. Roope jää nollille. Onks mä nollille? Jää nollille tän päivän Data Momentissa. Tänään oli vähän tämmönen keskiarvopäivä, mut ei se mitään. Kyllä. Näillä eteenpäin huomiseen ja ensi yönä laitetaan kellot käteen ja mitataan unta. Ensi jaksossa me nähdään Madridissa. Me nähdään Madridissa. Nähdään seuraavassa jaksossa. Hallo Madrid!